Terve Hukkanen oli yksi kisojen hienompia voittoja mielestäni, se Hukkerin voitto. Kyllä. No niin, rata kuusiin Norro ottaa Nesiri. Hyvä, seuraamme. Ja espanjalainen vaikeuksissa, espanjalainen on lyöty, jos kaikki menee hyvin, ja italialainen siis tuolla ulkona. No, hyvä näinkin, ei siinä mitään. Siitä otetaan kaksi pistettä. Norro ottaa Nesiri on kilpailun kuudes.